Tuntuuko, että olette parisuhteenne risteyskohdassa? Mietitkö, onko sinun ja kumppanisi parempi jatkaa yhdessä vai erikseen? Koetko, että pelkäät tekeväsi väärän päätöksen, jota tulet katumaan? Miltä sinusta tuntuisi, jos saisit vihdoin tehtyä valintasi? Vapaudu ahdistavasta erota vai ei jahkailusta. Valmennuskurssimme auttaa sinua tekemään levollisin mielin tarkkaan harkitun, arvojesi mukaisen päätöksen. Rakkauden revoluution tarjoama Parempi parisuhde vai ero päätöksentekovalmennus auttaa sinua selkeyttämään ajatuksiasi ja tunteitasi rakkauselämäsi risteyskohdassa. Selkeytät omia ajatuksiasi, tarpeitasi ja tavoitteitasi parisuhteessasi. Uskallat käsitellä muutoksen tuomia hankalia tunteita. Uskallat tavoitella haaveitasi ja tehdä vaikeita, mutta arvojesi mukaisia päätöksiä. Valmentajan jatkuvalla tuella kuljet läpi kurssin tarjoamien mentaaliharjoitusten, tunnejohtamisharjoittelun sekä ratkaisukeskeiseen päätöksentekoon opastavien tehtävien. Opit ymmärtämään paremmin tunteitasi, voimaannut henkisesti ja kykenet tekemään parisuhteesi jatkoa koskevan oikean päätöksen. Etene valmennuksen läpi itsellesi sopivassa tahdissa, omien arvojesi mukaisesti ja opit purkamaan sinua rajoittavat uskomukset, kohtaamaan pelkosi ja avaamaan silmäsi kaikille niille mahdollisuuksille, joita ulottuvillasi onkaan. Liittyäksesi valmennukseen klikkaa alla olevasta linkistä sivustollemme rakkaudenrevoluutio.fi. Anna meidän auttaa sinua löytämään syvällä sisälläsi piilevät ratkaisut, jotka tunnet omiksesi. Nyt pääset vapautumaan parisuhteesi sisältöä ja suuntaa koskevan päätöksenteon vaikeudesta. Lämpimästi tervetuloa etenemään kohti antoisampaa rakkauselämää.